No älä pistä päälle sitä filmiä. No niin, saavuttiin Lukan katselemaan avaruuteen mörköjä. Täällä sitä ollaan. Pelottavan näköinen paikka. Juman suikka! Siinä ollaan. Siinä sitä on! Siinä sitä on, saatana! Ai saatana! Ai virgele! Ai vittu! Luka pääsi elosta niin. Kato! Siinä on tuollainen mölli! Mikä toi on? Mikä toi on? Mikä vittu? Mikä se on? Mikä toi on? Pääsin pakoon. Ei saatana! Kaakeleita! Patteristaan sun mitään. Oh fuck! Mitä vittua? Ei saatana! Luka! Luka sammatteli paukku! Räjähti! Mikä vittu sinä on? Mitäs tekee? Näytäpä vähän videolla. Oi virgele! Oi saatana. Mikä vittu? Eero! Apua! Missä sä oot? Mä juomis! Eero! Luka! Mikä tämä pimeä luo? Tänne minä en uskalla mennä. Luka kuolee! Minä pakenen! Luka on yksin. No niin! Luka tulisi sairaalasta. Nyt Luka on elossa.